Moi Tube. Tänään meidän olisi tarkoitus tehdä tämmönen pelkkiä tyttöjä haaste. Ja mitäs me nyt tehtäis niin? Mennään nyt vaan tästä patleen. Noin. Voitaisiin aloittaa Elixir-kollektorilla. Joo. Voitaisiin laittaa tohon valkkyriä. Kuolee aika nopeesti. Ärsyttävää. Archerit. Näin. Nyt toi kuoli. Archeri sai tehtyä 2 hittiä, mutta joo, mennään tästä nyt kunnon tämmöisellä puskulla. Tää olisi ja musketeja. No, sieltä tuli valkkyyriä. Aika viksu semmonen. Me voitais puolustaa se meidän valkkyyriä. Tää tämmönen. Pistää vaikka ragepotion siihen. Noin, nyt valkkyyriä teki aika paljon damagea. Ja sitten laitetaan toinen Elixir-kollektori. Laitetaan mekiarcherit alas. Noniin. Ja nyt nuo archerit tekee aika paljon damagea. Mutta jos toinen musketeeri pääsi sitten yhdessä, niin naiskin pääsi. Mutta heitä vaikka valkkyyriä ja vitsi. Olisiko se hyvä idea? Ja sitten laitetaan baby dragon. Ja sitä archerit tonne. No. Laitetaan Elixir-kollektori. Ja baby dragon tekee aika paljon damagea. Joten voitais ammattaa valkkyyriä tuolta pois. Noin. Sitten laitetaan Pekka tänne. Sen puolustaa. Oh no. Oh. Aika fail musketiir. No, laitetaan baby dragoniin. Ja sokottaa pakkaa. Nyt toimii Pekka kuolee tuolta. Lähti ainakin vetää musketiirin. Ja sitten tähän päästä nyt sinne. Nyt täytyy sammattaa valkkyyriä tuolta pois ja vähän nopee. Sitten kiilmusketeerit. Nyt yksi päässä. Se pistää vähän peukkua, mutta joo. Voitais mennä vaikka yhteen tämmöiseen oikeaan battleen. Ethan vastaan. Tääkään se laittaa. Minionit. Meillä on archerit. Meillä on myös valkyria. Noin. Ja sitten Baby Dragon tekee Powerin samalla damagea. Voitais laittaa witchi tonne.
Tuo musketiiri tonne. Archerit vähän kiusattaa skeletonia. Armeijaa. Tähän ei tee mitään tuolla mun musketiirilla, niin se teki aika paljon damagea sen torille. Nyt on nämä valkyrieet, kaikki pistää siihen huomioon, niin sitten tossa jäi vaan 3 miljoonia, jotka teki yllättävän paljon sitä damagea. Mutta joo. Tänne tehdään uutta hyökkäystä. Ei vannisteta mistään tommoisesta. Nyt tuli pahaa. Nyt tuli pahaa. No onneksi toi vitsa jäi ampumaan myös skeletoneja, joten me saatiin ne nyt pois tosta. Sitten voitais tehdä tämmönen hyökkäys, archerit. Hyvä valkyyrejä. Pitää antaa XP. Jos archerit taas towerille. Meillä on valkyyrejä kädessä. Saatiin vähän elixir-voittoa. Hyvä yritys tästä. Meni vähän pieleen. Sitten voidaan Sogoni rakentaa. Tää menee vähän tiukoille. Joo. Mutta voitais lopetella tämä matsi tai sitä video tähän. Muista tilata ja tykätä. Ja mennään seuraavassa videossa. Se on moro.